Terve! Mä oon Antti Häyhä Mandala-talolta Jyväskylästä ja kerron tässä teille Holy Healing-nimisestä intuitiivisen parantamisen koulutuksesta. Koulutus kestää vajaan vuoden ja siinä perehdytään ensinnäkin omaan henkiseen kasvuun, omiin henkisiin prosesseihin ja toisekseen avaudutaan omalle sieluvirtaukselle, sielun energialle ja opetellaan sitä omaa tapaa kanavoida energiaa ja myöskin tehdä energiahoitoja. Holy Healing -koulutuksessa käydään useita erilaisia metodeja ja terapiamuotoja, hoitomuotoja läpi. Esimerkkinä inkarnaatioterapia, vortex healing, erilaisia traumojen muuntamismenetelmiä, kehon pyhittämistä ja totta kai sitten työskennellään enkeleiden kanssa yhteistyössä ja opiskellaan myös yhteistyötä mestareiden kanssa. Holy Healing -koulutus tähtää siihen, ja itse asiassa perustuu siihen, että jokaisella meistä on synnynnäinen kyky välittää energiaa, koska elämän energia virtaa meissä kaikissa ja me ollaan kaikki yhteydessä siihen suureen energiakeskukseen, kutsutaan sitten Jumalaksi, luojaksi tai elämäksi. Ja se energia virtaa kaikkialla, kaikessa. Ja oikeastaan vaan se, mikä on niin kuin esteenä siinä, että minkä takia se ei aina virtaa täysin niin kuin vapaasti, niin on meidän omat pelkomme, erilaiset energiatukoukset, tukkeumat, ja niitä pystytään esimerkiksi energiatyöskentelyn, energiakanavoinnin, energiahoitojen avulla poistamaan, kohtaamaan, vähentämään, muuntamaan ja vapautumaan niistä. Jos sulla on esimerkiksi Reiki 1 vihkimyskurssi takana ja olet jonkun verran tehnyt vaikkapa reikihoitoja ja funtsit sitä, että haluaisit ehkä oppia enemmän, saada lisää niin kuin luottamusta, niin Holy Healing -koulutus on erinomainen työkalu siihen tai prosessi käydä läpi turvallisesti omassa pienessä ryhmässä. Me tehdään paljon hoitoja toisillemme, tavataan kuukauden välein. Saat paljon tukea toisilta kurssilaisilta, plus että minä opettajana yritän jakaa kaiken sen tiedon, mitä mä oon reilun 20 vuoden aikana, 25 vuoden aikana omalla henkisellä polullani käynyt läpi, kokenut ja oppinut ja mitä on omassa hoitotyössäni sitten asiakkailta oppinut. Kurssi alkaa nyt Jyväskylässä elokuun loppupuolella 26. ja 28. elokuuta. Perjantaista sunnuntaihin on ensimmäinen viikonloppu. Perjantaina aloitellaan kello 18 ja sitten lauantai-sunnuntaipäivä on 10-17. Sen jälkeen on kuukauden päästä, suurin piirtein kuukauden päästä, ensimmäinen käytännön hoitopäivä, hoitojen opettelupäivä ja siitä taas kuukauden päästä toinen hoitopäivä ja sitten kuukauden päästä seuraava viikonloppu, joka on sitten lauantai-sunnuntai. Viikonloppukursseja on yhteensä 4, joista ensimmäinen on se aloitusviikonloppu, joka on poikkeuksellisesti perjantai-ilta plus lauantai-sunnuntai ja sitten 3 viikonloppua on sitten lauantai-sunnuntaipäivät. Päivämäärät löydät Mandala-talon nettisivuilta
laitan siihen linkin. Päivämääriä ei kannata niin tarkkaan tuijottaa, että jos siellä on joku tietty ajankohta, joka sulle ei sovi, niin me voidaan vallan mainiosti ryhmän sisällä sitten, kun ryhmä on muodostunut, niin sopia ja siirrellä niitä päivämääriä. Eli älä tuijota niitä niin liian tarkkaan, että jos siellä joku ei passaa, niin sen takia ei kannata jättäytyä koulutuksesta pois. Maksuaikatauluissa mä oon hyvin joustava. Pystyt maksamaan vaikka kerran kuukaudessa tai tehdä jonkinlainen, voidaan tehdä sulle yksilöllinen maksusuunnitelma. Olen avoin keskustelemaan maksuaikatauluista. Holy Healing -koulutus toimii erinomaisena henkisen kasvun kurssina myöskin. Eli välttämättä sun ei tarvitse ajatella, että sä oot valmistumassa energiahoitajaksi tai alat tekemään sitä työtä kokopäiväisesti. Se voi olla, että sä voit tehdä sitä kakkostyönä tai silloin, kun sille tuntuu olevan tarvetta tai kysyntää. Mutta se, että ton koulutuksen aikana me käydään hyvin syvällistä henkistä tietoa esimerkiksi vihkimyspolusta, ihmisen niin kuin, evoluutiosta ja kehityksestä, koko ihmiskunnan kehityksestä, jälleen syntymisopin valossa, valaistumisesta, mikä on pimeyden ja valon keskinäinen sopimus, merkitys, mikä tämän niin kuin dualistisen maailman merkitys on. Ja ennen kaikkea me keskitytään omaan egon puhdistamiseen, oman egon merkityksen ymmärtämiseen ja tietenkin ennen kaikkea oman sieluvirtauksen vahvistamiseen, koska se on kaiken A ja O. Kun oma sieluvirtaus alkaa vahvistua, sä alat tunnistaa sun omaa paikkaa ja tehtävää tässä maailmassa, tällä planeetalla, tässä elämässä ja pystyt toimimaan paljon täysipainoisemmin omassa niin kuin arjessasi sekä saamaan sitä kautta myös merkitystä ja sisältöä omaan elämään. Itse aloin tekemään hoitoja sillä lailla pikkuhiljaa noin 10 vuotta sitten ja enenevässä määrin niin kun sille on tullut sijaa mun arjessa. Ja se on oikeastaan sellainen asia, joka antaa semmoisen sisäisen rauhan, että tuntee tekevänsä sitä työtä, jota oma sielu tahtoo ja viestittää, ja se antaa semmoisen syvän merkityksen omalle elämälle, että mikä on mun paikka ja mitä mä teen täällä, ja siltä omalta pieneltä osaltani pystyn auttamaan sitten niitä ihmisiä, jotka esimerkiksi mun luokse tulee pyytämään apua, ja pyrin heitä auttamaan siinä roolissa niin hyvin kuin pystyn.